tuttuakin tutummat portaat. Vieläkö lähtee? Vieläkö lähtee? Nyt on kuulkaas uudet kengätkin. 49 numeron. Vieläkö lähtee? Let's go! YK69 ei tehnyt tiukkaakaan. Jumaleissen. Sitten kun on portaat kipastu ylös ja myöskin alas, onkin hyvä tehdä pienoinen testi. Näitä testejä kun on pyydetty myöskin, niin tehdäänpäs nyt sitten kerran kesässä tämmöinen mega hampurilais testi. Odottakaapas hetkonen. Noin. Tulisiko siitä hyvää pikkukuvaa? Näin. Tästä tulee hyvää pikkukuvaa. Elikkä aurinkoisen, lämpimän, komean, mahtavan tiistain testipenkissä mega hampurilainen. Aha. Lähti paksi vähän lentoon. Jees, näitä ei kyllä todellakaan kehtaa paljoa syöpötellä. Syystä siitä, että en halua kihtikohtausta todellakaan. No, ei kun maistelemaan. Vielä ei lähtenyt edes pihviä mukaan. Otetaanpas tuosta sillä lailla, että myöskin pari pihviä lähtee kohti Galen kitaa. Pitkässä aikaa naudan pihviä on. Täytyy todeta kyllä, että naudan pihvikin on hyvää. Todellakin. Ei ole tullut vaan nyt pitkilleen syötyä. Kyllähän näitä nyt välillä pystyy silleen, tai niin kuin tämä nautaa pystyy myöskin välillä syömään. Kunhan ei nyt sitten ihan koko aikaa, ja nehän pääasiassa syönkin kanaa ja possua ja kalaa. Lohi on hyvää kalaa myöskin. Lohi on kalaa. No niin, hei, arvosanaksi. Mega hampurilainen, kohan tämä nyt sitten oli, varmaankin. 8 € hintaa. En tiedä, ehkäpä ottaisin kumminkin pizzan. Ei varmaan kovin monta euroa tarvitseisi lisää laittaa, kun saisi pizzan ja todennäköisesti nälkä paremmin lähtisi. Mutta tämmönen testin tynkö nyt kumminkin tähän upeaan, mahtavaan ja kauniiseen tiistai-päivään. Ja. Minäpä syöpöttelen tämän tässä pois poikkeen ja naatiskelen tästä mahtavasta Suomen kesästä. On hieno keli. Pelit on menneet ihan okosti. Ei mitään muolimua mullistavoo, mutta ei myöskään mitään
aivan megalomaanista monttua. Ihan jees on menneet. Kyllä, mutta tämmönen testi tosissaan tähän tiistaipäivään. Saattaa olla, että tässä kesän aikana nyt vähän harvemmin tulee pätkiä. Ainakin jos tämmösiä kelejä vaan on, niin kyllä itse ainakin tykkään ulkona olla, enkä tietokoneen ääressä. Ja varmaan siellä muutkin ihmiset naatiskelloo sitten ulkoilmasta. Niin näin ikkäästi. Jees, eipä tämän kummempia. Toivottelen kaikille erittäin mukavaa viikon jatkoa tiistaita. Lämpimiä kelejä on myös jatkossa, taitaa lämmetä edelleen loppuviikkoa kohden. Ja tällä lailla. Niin palataanpa tuossa jossain kohtaa sitten vaikkapa ensi viikolla tai katsellaan. Sitten kun on takaa talvi tullut, niin minä tein sitten videon. Ei tämmöisillä keleillä kehtaa sisällä olla kyllä. Ei, kyllä ulkoilmasta täytyy nauttia. Noniin. Jenttes. Minähän taisin kokonaan unohtaa sen arvosanan annon. Jotenka käydäänpäs tämmönen pienoinen, ihan tämmönen hupsuttelu ja hassuttelu hommeli kokeilemassa, millä tuulella se on tämä ystävämme, toverimme, kolmisilmäinen mestari. Joo, tosissaan arvosana unohtui nyt kyllä antaa ihan tyystin megaburgerille. Kyllähän se oli ihan hyvä. Mutta niin kuin mä siinä videollakin sanoin, että ehkäpä kumminkin. Saakohan 8 eurolla jo? Kyllä kai sillä varmaan jonkunlaisen plätyyn saa. Niin olisin sen 8 euroa sitten kumminkin ehkä sijoittanut pizzaan. Nälkä olisi paremmin lähtenyt. Mutta. Ihan ok. Ehkä mitä jäin vähän kaipaamaan, niin semmoista pienen pientä, ei välttämättä edes tulisuuttakaan, mutta ainakin mausteisuutta. Vähän semmoinen flätti, niin kuin lattea vähän oli silleen. Että olisi kaivannut pikkusen ehkä semmoista jonkun asteista mausteisuutta. Arvosanaksi 3/5. 3/5 latastaan megaburgerille. Nyt on kyllä vähän vaikuttaa sille, että Garga ei ole tänään vielä ollut oikein ruokapöydän ääressä. Pikkusen vaikuttaa nyt sille, mutta katsotaanpas, kun tämä toinen puolikas tästä hassutteluhommelista käynnistyy, toinen kymppi, että kääntyykö kelkka vihreäksi, kun olisi muutti oranssiksi. Eikö siinä olisi jonkunlaiselle mällykäiselle ollut ehkäpä paikka? Käydäänpäs loput hilut kokeilemassa muun P100C. Olisikohan se tämä kuunainen, kuurinsessa jo tänä päivänä ollut ruokapöydässä. Se selviää tuota pikaa. Tämä ei taida, ei riitä, ei millään minnekään. Siinä olisi ollut lautasista rouvat. Siinä ei pitkä nokka tuhissut niin sanotusti. No, pääasia, että sain arvosanan kertoa teille, kun se unohtui. Siellä on ylhäällä, no niin, ei.
täällä olisi ollut paikka. Täällä olisi ollut. Mitä sä sinne niitä ammuskelet? No, semmoista se on välillä. No, tosissaan. Nyt on tiedossa arvosanaakin. 3/5. Siitä vaildit. Ja lähtee noin oikein. Ei minnekään. Ja vielä 2 spinneroista. Ja viimeinen. Tuleeko nousut? Ei. Kiitoksia tästä.